Oikein hyvää päivää tältä Masalasta ja tervetuloa tämänkertaisen videopostauksen pariin tänne Masalaan kahtomaan tätä tämänkertaista videota. Moni on varmaan miettinyt viime aikoina, kun ei oikein ole tullut semmoista niinku aktiivista, interaktiivista käsittelyä tänne YouTube-puolelle. Eli on ollut vähän tämmöistä, niin kuin sanotaan, että tuotanto on ollut vähän niin kuin tauolla. On ollut seisokki menossa, eli toisin sanoen ei ole tullut tuotantoa sitten mitä tuottaa tänne YouTubeen. Ja ihmetellyt sitä tämän kautta asiaa. Tai en mieti ihmetellyt, mutta kuitenkin vähemmän pullesti on videoita tullut, niin kuin varmaan on katsoja sen huomannut. No, itse olen huomannut ihan saman asian. Ja tavallaan nyt ajattelin tästä asiasta keskustella, että minkä takia näin on käynyt. Minkä takia meikäläisen tuotanto on vähentynyt. Ja miten tulevaisuus tulee tuottamaan mahdollisesti jotain. Tämä on niin hankala jotenkin, siis kun lähdetään tästä, puhutaan tämmöisestä, me pääsisin paljon helpommalla tavalla näissä videoissa, kun me tekisin vain yhtä laatua. Me tekisin vaikka puutyöstövideoita pelkästään. Me rakennan linnunpönttyjä, kuvaan niitä, kun me rakennan niitä. Se on siinä. Tai me teen jotain metallihommaa pelkästään ja mie hommaan, kuvaan sitä hommaa. Tai jotain moottorihommaa tai ihan mitä tahansa, vaikka marjastushommaa. Mut kun tavallaan meikäläinen on tämmönen tosiaankin joka paikan höylä, että mun pitää olla niin kun tekemässä sitä mitä mie duunaan ja nimenomaan kuvaamassa sitä mitä mie duunaan. Elikkä siis sitä, mitä täällä Masalassa tapahtuu. Ei tarvii tehdä siis videota luoda kellekään välttämättä varta vasten, vaan se tulee siitä, se syntyy siitä, mitä niin kuin tapahtuu ja tehdään. Niin tää on niin kuin yksi semmonen asia, mikä on niin kuin tavallaan katsojan kannalta hankala tilanne, koska jotkut ei sitten tavallaan sitten pidä kaikesta, mutta taas toisinaan kaikkiahan ei voi niin kuin yrittää miellyttää, vaan minä yritän luoda niin kuin jokaiselle jotakin pientä, edes pientä murua tai ihan niin kuin mitä. Tavallaan tämän niin kuin kuvaamisharrastuksen, eli tämän oman tekemisen avulla, mitä minä luon täällä ja mitä minä touhuan, missä minä menen, mitä minä niin kuin duunaan, niin sen sitten niin kuin siementämänä koetan kuvata videon, ja sitten jos siitä joku saa jotain murua tai intoa tai jotain fiilistä, niin se on aina vaan niinku yes, siis asia. Ja tosiaan niinku tiedätte, varmaan moni tietää, tämän kanavan tarkoituksena ei todellakaan ole niinku tienata rahaa. Siis tää on ihan pelkkää harrastus. Tällä kanavalla ei tule mainoksia olemaan ikinään. Siis semmosia, tarkoitan nyt semmosia, mä ymmärrän semmosen mainonnan, että jos joku asia on oikeasti hyvä, että tää on kotimainen laatutuote ja tämmöstä kannattaa käyttää. Et tästä nyt on 3 vuoden kokemus itsellä, että ostakkaa jos haluatte, jos tarvitte. Mut se, että kun näitä tullaan näitä kaikenlaisia mainoksia tänne, niin ei. Niitä ei tällä kanavalla enää, niin kuin varmaan jo moni ties, että se on niin kuin yksi semmoinen asia, mikä ja sit moni varmaan miettii sitä, että eikö kannattas sitten tämmöisellä niin kuin katsojamäärällä tilaita, lähinnä tilaajamäärällä sitten nyt kahtoon näitä mainoksia ja tienata sillä edes vaikka niin kuin muutama kymppi kuussa. Mutta ei kannata, koska se ei ole tämä jutun niin kuin juoni. Eri asia on se, että jos katsoja haluaa lähettää postia, hän haluaa lähestyä kirjeellä, paketilla, niin kuin näitä on vuosien saatossa tullut, ja minä erittäin paljon kiitän kaikkia näistä. Minä en niin kuin voi käsittää tätä asiaa. Tämä on ihan mahdottoman monimutkainen asia itse asiassa, koska tämä on niin kuin uskomaton juttu. Tämä lahjoitushomma, minä en niin kuin ymmärrä tämmöistä, siis miten tämä on mahdollista. Että kun puhutaan kuitenkin niin kuin näistä tuotteista, mitä on tänne tullut ja kaiken näköistä, niin huikeeta. Mutta kiitoksia kaikille niistä ja seuraajille. Oikein hyvää syksyä, tulevaa talvea. Kyllä tämä tuotanto tästä lähtee vielä pystyyn, kunhan tässä nyt saadaan
saadaan semmoista, niin kuin, sen verran meikäläisellä tietysti on semmoista rajaa, omaa rajaa, että koitan saada niin kuin suodatettu, että eli jos minä tästä nyt lähden niin kuin ajamaan ja ajan tuolla vesisateessa, niin kuvaan sitä. Eli jotain ei semmoista, siis jotain järkeä. Minä tiedän mitä ihmiset haluaa, minä tiedän sen, mutta meikällä niin tietysti ei semmoista tuota, koska minä en tuota sitä ihmisten takia, vaan itteni takia näitä videoita, mikä sitten minä julkaisin täällä YouTubessa. Tavallaan nämä on hauskoja sinänsä, koska nämä on hyviä muistoja sitten 10 vuoden päästä. Se on kiva on katsella. Se on jännä ja se on niin mielenkiintoista katsoa näitä videoita niin kuin jälkeenpäin. Sitä niin kuin vähän niin kuin ehkä hävettääkin välillä, mutta se on vain elämää tämä. Mitä sitä turhaa ihmettelemään. Joten jatketaan näillä ja palataan taas asian ytimeen. Se on morjes!